Moi, mä oon Jan Viljanen ja tänään mä haastattelen täällä Jan Viljasta. Moikka. Tervetuloa. Kiva olla täällä. Joo, ei kätellä. Aivan. Otetaan yes. Kyynärpää. Yes. Ei oteta mitään riskejä. Kyllä. Sä oot hetkinen siis valokuvaaja, graafinen suunnittelija ja videokuvaaja. Miten susta on tullut tommonen monipuolinen visualisti? Niin, oikeastaan kaikki on alkanut 2003 mun valokuvausharrastuksesta. Ja 2005 ja 2006 mut valittiin vuoden nuoreksi kuvaajaksi. Okei, wow. Ja mulle heräs ajatus, että ehkä tässä on jotain muutakin kuin pelkkä harrastus. Ja sitten lukion jälkeen hain tonne Taikkiin opiskelemaan valokuvausta, mutta joo. En valitettavasti päässyt läpi sinne, koska en osannut piirtää ollenkaan. Siis hetkinen, piti piirtää. Joo, siellä oli valokuvaus. Tosiaan niin kuin pääsykokeessa oli tämmöinen piirustustehtävä. Joo. Ja joo. Se meni vähän vihkoa. Mutta sen jälkeen mä oikeastaan kiinnostuinkin piirtämisestä ja graafisesta suunnittelusta. Joo. Ja siitä, että sai niin kuin luoda jotakin ihan tyhjästä. Videokuvaus tuli mukaan siinä vaiheessa, kun järjestelmäkameroissa alkoi olla hyviä video-ominaisuuksia. Niin 8 vuotta, kun on videoita tehnyt, niin oppinut ihan valtavasti asioita. Ja koko ajan niin kuin jokaisessa asiassa, mitä mä teen, niin mä haluan aina oppia lisää ja tulla paremmaksi just siinä, mitä mä teen. No hei, kuvailepa itseäsi. Millainen tyyppi sä oot? Intohimoinen, luova, yrittelijäs, ahkera, joo, mukava. No mitä vielä? On myös tarkka ja huolellinen, mutta en ihan niin pikkutarkka ja perfektionisti kuin joskus on. Ja sä oot yrittäjä, mutta sä tällä hetkellä haet töitä, eiks niin? Joo, Just Visualin on perustanut 2009, eli yli 10 vuotta on takana jo. Joo. Omalla toiminimellä tekemistä. Mutta oikeastaan olisi ihan mahtavaa päästä tekemään töitä jonkun isomman tiimin kanssa. Ja toi on hyvä. Ja päästä näyttämään sitä omaa osaamista. Hei, tosiaan kiva kun kävit. Ja yes. Kiitoksia. Ei muuta kuin LinkedInistä Jan Viljanen. Käykää tsekkaa.